Joona että alkuun onnittelut tästä ensimmäisestä Pohjanmaan derbyn voitosta. Kiitoksia, ja to, tosi hyvältä. Lähti ehdottomasti hakemaan okay, kolme pistettä tästä pelistä, se saatiin, että ehkä ollut maailman paras peli eikä puolella, mutta pisteet lasketaan ja 1-0 voitto, niin siitä, siitä, saa kolme pistettä. No, miltä se tuntui tuolla kentällä, kun katsoma pullistelee ja Pietarsarilais yleisö on hurmiossa? Totta kai tämä on aina hieno, kun pohjamaan derby. Yleisö syttyy vähän enemmän tähän homma mukaan. meillä on aina ollut tosi hyvä yleisötuki täällä, mutta kyllä huomaa, että yleisö syttyy vielä vähän enemmän kun Vepsu tulee tänne Pietasaareen. Tosi hieno homma. Pääsit tekemään tuon ottelun ainokaisen osuuman. Kerro vähän siitä. No siitä Helmke sai pallo ja sitten levitti hienosti sinne laita mulle, vedi ykkösellä ja livatti sitten puikoista maaliin. Että... Siitä, siitä saatiin tietysti kolme pojoa tänään. Millaisia mietteitä liikkui päässä, kun pallo asetettiin sitten tuonne oman maalin eteen pilkulle? kyllä sille ehti jo vähän käydä, että ei taas täskö, tämä oli, mutta Jesse, Jesse piti meidät sitten pelissä mukana, Tuo tärkeä tuo veskari, ketä pystyy, pystyy tekemään tuommoisia torjuntoja. Sitten yhtä hyvin Jesse, Jesse kuuluu tänne, niin kreditit, että pääsit saatiin kolme pojoa tänään Pietasaareen. Eli Jesselle varmaan sitten tarjolla useammatkin pullakahvit tässä illan mittaan. Voi se olla, että se pulla pullakahvit saa. Kiitoksia oikein paljon, onnittelut vielä kerran voitosta kolmesta pisteestä ja ei muuta kuin kohden tulevaa. Kiitos.